Sieltä kaivaa. Nyt olisi niinku se tuppia. Pinkkiviilto. Come on. Ei ku trollas. Viiskypää laittoin semmonen pikkunen haistelu. Ja montakohan karkkaa tässä on tullut jo? Siis varmaan tyyliin 5 ainakin. Tää nyt ei kyllä karka oo. Eipä. Kattokaa, tää on ihan sick. 6. karga. Mitähän mä oisin pelannut? 15 minuuttia. Oikeelle jää pinkeroisia. Hyvä, ne jää vieläkin sinne. Vihreitä tulee jonkun verran. Nyt pinkkiä sinne oikeaan reunaan. Ui, mitä? Ei! No, eihän sillä mitään. Silloin se on taottava, kun raata on kuumaa. Ja taasko mennään. Tää on ihan käsittämätön. Sieltähän se karka pörähtää tuossiinsa. Saisinko minä nyt sen pinkkiviillon? Pinkkiviilto. Siis äskeistä karkasta ei mennyt kun... Ei oo pitkä aika. Tää syöttää koko ajan näitä karkoja. Pinkkiviilto, nyt! Ei tullut pinkkiviiltoa. Mutta karkoja tulee. Joo. Nyt on kolmisilmäinen pissi, mutta... Oho! Oho! Mä en oo pelannut varmaan... Paljonkaan 1.5 tuntia. 50 aloitin. 60 senttiä on näköjään osoittautunut hyväksi betsiksi. Kyllähän tässä nyt voi ruveta vähän jo nostelemaan.